Hobby 560 KMF vuosimallia 2019. Erinomainen vaunu lapsiperheille. Täällä on takana 2 kerrossänkyä. Näistä alempi nousee ylös, jolloin tätä voi päivällä käyttää leikkitilana. Ja sieltä löytyy myös liitutaulu, mihin voi sit piirtää. Kummassakin sängyssä on omat yövalot. Näistä on kovasti tykätty. Sitten lisäksi tämän lastenhuoneen voi sulkea tuommoisella verholla, jos lapset menee vanhempia ennen nukkumaan. Eli tästä vaan napsauttaa tän auki ja voi sitten vetää verhon tähän eteen näin. Ja tästä löytyy oven vierestä ohjauspaneeli, mistä voi kytkeä kaikki valot päälle ja pois. Voi säätää lämmityksen ja lämpötilan, katsoa akun varauksen ja vesisäiliön tilan sekä ulko- ja sisälämpötilat. Keskellä on sohvaryhmä, sen alla on säilytystila ja tästä saa myös tehtyä sängyn tarvittaessa, jos on vieraita esimerkiksi. Ja toi pöytä ei ole kiinteästi lattiassa, mikä on osoittautunut käteväksi, eli sen voi siirtää lähemmäksi pieniä lapsia, niin on sitten leuka pöydän päällä. Ja pöytää vastapäätä on keittiö, sieltä löytyy liesituuletin ja valo. Ja tässä tämän alla on allas ja sitten vieressä on kaasupolttima. Ja säilytystilaa löytyy yläpuolelta. Sitten on jääkaappi. Tämä on tämmöinen korkea malli. Varsin tilava, ei ole meiltä koskaan loppunut tila kesken. Ja sitten on vielä toi pakasten lokero tuolla ylhäällä, missä on ihan jäätelökin säilynyt. Ja toimii sekä sähköllä että kaasulla. Sitten kun mennään peremmälle, täällä on ALDE löytyy täältä. Lämmitin ja sitten täältä löytyy vähän elektroniikkaa, aurinkopaneelin, tehosäätimiä ja sulakkeita ja henkarit. Sitten on parisänky, erinomainen napakka patja ja sen alla runsaasti varastotilaa. Ja toi sänky nousee kätevästi kaasujousien avulla ylös ja pysyy ylhäällä, että sieltä on helppo ottaa ja laittaa tavaraa. Sitten on vessa. Tämä on osoittautunut näppäräksi lapsiperheen kanssa, että on käsienpesuallasta vessan ulkopuolella, jolloin iltatoimilla siinä pystyy sitten osa pesee hampaita ja osa käymään vessassa. Ja itse vessa, sieltä löytyy myös suihku tuolta ylhäältä ja sitten ihan tavallinen kasetti-WC. Ja täällä on myös säilytystilaa sitten täällä WC:n takana. Tämä lämmitys toimii mukavasti, on vesikiertoinen, lämpötila pysyy tasaisena. Sitten lisäksi tässä on tämmöinen mukavuuslattialämmitys, eli silloin kun ollaan sähköissä, niin voi pistää lattian lämpeämään. Ja tämän takaosan saa myös verholla erotettua samalla tavalla kuin tuon lastenhuoneen, eli tuosta voi vetää verhon poikki, ja tämän saa jaettua 3 lokeroon.